Mä lähdin tänään selvittämään, että lunastiko Olkiluoto 3 sen keskeiset 3 lupausta. Sähkön vakaa hinta, huoltovarmuus ja ympäristövaikutusten selvittäminen. Let's go! Lähdetään tapaan Huoltovarmuuskeskuksen asiantuntijaa Heini Tirri-Kokkosta. Heini, mitä oikein on huoltovarmuus? Huoltovarmuus on kriiseihin ja vakaviin häiriötilanteisiin varautumista. Se on varautumista siihen, että vaikka tulisi joku poikkeava tilanne, meidän yhteiskunnan kaikkein kriittisimmät toiminnot kuitenkin jatkuu. Okei. Tässä on nykyään sitten sähkö tosi tärkeässä roolissa, koska niin monet toimialat on siitä kriittisen riippuvaisia. Heini, mikä on Olkiluoto 3 merkitys Suomen huoltovarmuudelle? Energiahuoltovarmuudelle on tärkeää monipuoliset energialähteet ja riittävä kotimainen kapasiteetti. Olkiluoto 3 ei ratkaise kaikkia, esimerkiksi meidän järjestelmän vaatimaa säädön tarvetta, mutta sillä on tärkeä rooli tuomassa sellaista sääriippumatonta varmatoimista tuotantoa.